tavallisten palkkatulojen lisäksi sinulla voi olla liuta muunlaisia tuloja, jos olet esimerkiksi blokkaaja, tubettaja, pokerin pelaaja tai e-urheilija. Tiedätkö, miten näistä saadut tulot kuuluu ilmoittaa ja miten sinua verotetaan niistä? Kaikkia erilaisia tuloja ei välttämättä edes miellä veronalaisiksi. Monet niistä ovat sellaisia, jotka eivät näy automaattisesti veroilmoituksella, vaan ne tulee ilmoittaa itse. Verokampukselta löytyy paljon esimerkkejä ja ohjeita erilaisten tulojen verotukseen liittyen. Hyvä perusvinkki. Pidä kirjaa saamistasi tuloista ja niiden hankkimisesta syntyneistä kuluista. Näiden erotuksesta syntyy se tulo, josta sinua verotetaan normaalisti ansiotulona. Katsotaan esimerkiksi tähän Ellin keissiä. Elli on suosittu tubettaja. Hän saa yhteistyökumppaneiltaan tavaralahjoja ja lahjakortteja. Ellin videoissa on mainokset, joista hän saa myös tuloja. Hän tarkastaa keväällä saamansa veroilmoituksen ja huomaa, että mainostuloja ei ole merkitty siihen. Tuloista Elli saa vähentää kuluja, joita hänelle on syntynyt videon teosta. Hän on hankkinut esimerkiksi materiaaleja yhden videonsa tekoon, ne hän vähentää mainostuloista ja ilmoittaa lopullisen summan veroilmoituksella ansiotulona. Käy tutustumassa tarkemmin erilaisiin tuloihin ja keisseihin verokampuksella.